Olla mun sitten asiallinen yhdyö on. Kimono hirmu! Kimono! Päivä ihmeesti. Minä olen nyt täällä joessa koettelemassa. Tässä nyt koettelen, kun tuota huvikseen, että saisiko tästä joesta mitta pilikkimällä. Ja tota, ihan hyvä semmonen 10 sentin jää on tässä. 10 sentin jää, niin ihan hyvin toimii homma. Siinä mulla on pilikkiyksikkö ja tiedäpä minä olen naputellut reikiä ympäri. Pitää nyt koettua, kävin hakemassa diipperin sisältä, niin diipperillä koettua tässä, että tota, näkyykö teillä mitään. Ja siinähän on hyvä kantomatka tuossa, että hyvä kantomatka tuossa diipperissä. Tässä minä kahtelen ja reikä on tuolla 15 metrin 20 metrin pihassa. Siirrytte tätä yksikköä tuonne lähemmäs. Tiellä on meille diipperi. Pamela, et tule siinä. Siellä se on tuostakin tallenti tuonne jokkin tuon minun pilikkipaikan. Joo. Eipä siitä oikein tänä päivänä mitään. Tässä joesta tullu. Eikä sitä hirveesti tulla järvelläkään oo. Järvelläkään actionia ollu, että tuota, mutta onpahan kooteltu. Pitää ensi kerran järvelle viittelemään ismette vehket sitten, että en tiedä ollenkaan, että miten se tässä haaki tässä joessa liikkuu talvella. Tuossa nyt, jos se ottais, niin tuolta kun minä vien siiman piästä. Luin se sille lippa heilahtas. Mutta ei mitään, lopetellaan testittää. Joo. Sehän on tuolla tieltä päivätä. Illan puolellahan tuolla alkaa kientyä ja tuota, tuli tosiaan koeteltua siinä joessa, mutta ei siinä nyt. Ei sinne nyt ihmetä ollut ja saattaa olla, että ei siellä niinku kaikuluottamassa läkynyt oikein, ei juurikaan pitty, että ihan niitä pikkukaloja, että pikkusilippua, mitä kuoretta sun muuta sinne saattaa ollakin, mutta ei sen kummasempaa. Madepyydyksiähän tuon naapurissa pitävät tuossa, että siinä on madetta sitä saa, mutta se pitäisi pyydyksille. En ole sitten madeen pilikkimisen sen kummasemmin perehtynyt ikinä, että tietenkin se pilikillä onnistu se modern homma, mutta tuota, mutta. Seuraava reissu ehkä tuonne järvelle ismette hommia keskittää ja sitten tuohon kuhaameistolle mennä sitten kuhia koettamaan ja tuota näin nikkästi. Ja sitten varmaan minä saan noita syöttikaloja sitten tuolta yhdellä verkkomiehellä on tuolla särkikatiskat, niin sieltä varmaan se on sitten särkiä, kun särkiä syötti kalos tulee ismette homma haakkeen. Niin. Milloinkas sitä sinä mennä vielä? Montako 4 vuotta? Olisiko se 4 vuotta? Niin sitten voitaisiin lähettää sitten haakijahti. Kyllä tämä 2-vuotiaana ja pilikillä voi mukana olla. Ja sitten virvelihommin kanssa. Niin siinä 2 vuoden ikäisenä aloitellaan opettelemaan. Heittämään virvelillä. Niin. Kuule,
Kumpaako se kamera? Ei. Kumpaa, olisiko punainen vilja? Kuulemma punainen filikku. Oletko sinä isin kanssa?